Terve, mä oon Reijo Heiskanen ja saanut Taiteen edistämiskeskukselta tukirahaa, siis apurahaa, korona, sellaista. Ja mä oon tästä idea, miksi mä teen tämän videon, niin miten voi olla jotkut biisit vaikeita soittaa sormituksien suhteen. Niin esimerkiksi Jukka Tolosen Django-kappale on kenkkumainen, ellei niin kuin ymmärrä, että etusormea liuotetaan, kun lähdetään tuosta D-kielellä, niin sitten F ja sitten F liuotetaan puolisäve lasketaan ylöspäin fissään, eli siis erittäin kenkkumainen biisi soittaa, mutta kun hiffaa tänne, että liuuttaa niin kuin... Tätä vaan harjoitella hitaasti tätä ensin, se helpottaa sen melodian opettelemista. Tällä sormituksella pääsee tosi nopeasti, tai pääsee vielä nopeammin kuin se alkuperäinen. No, puhtaasti ei mene, mutta kokeillaan. Työtä riittää tämän melodian suhteen. Eipä tässä muuta. Tämmönen jippo siinä on, että sen pystyy yleensä soittamaan. Kiitos, moi!